olen siis Maria Tapola-Haapala ja olin ehkä ja työskentelin yliopistolehtorina tällä hetkellä Helsingin yliopiston avoimessa yliopistossa ja olin ehkä hieman hämmästynyt, kun mut kutsuttiin tänne, kun että miksi juuri minut, mutta tulin kun pyydettiin siis sillä ajatuksella, että en ole tässä nyt viimeisten vuosien aikana esimerkiksi mitään kauhean merkittävää tutkinut tai muuta, vaan olen lähinnä opettanut siellä avoimessa yliopistossa aika paljon laidasta laitaan kaikkea sosiaalityöhön liittyvää. Mutta sitten rupesin miettimään, että ehkä itse asiassa heijastaa ehkä sosiaalityötä ja muun muassa lastensuojelun työtä jotenkin laajemminkin. Tässä yhteydessä täytyy sanoa, että mun näkökulma on hyvin vahvasti siis sosiaalityössä, sosiaalityön opetuksessa, sosiaalityön yliopistomaailmassa tuosta otsikosta huolimatta, joka on lastensuojelun asiakastyön haasteet, mutta pyrin miettimään näitä asioita nimenomaan myös sen tavallaan käytännöllisyyden ja sen asiakastyön kautta. Olen ehkä hivenen myös poleeminen ja vähemmän organisoitunut kuin edellinen esittäjä. Tuon enemmän esille erilaisia näkökulmia, mitä olen tässä miettinyt tähän tietokysymyksiin liittyen. Mutta siis se oman tilanteen pohdinta sai miettimään laajemmin esimerkiksi sosiaalityöntekijöiden työtä ja minkälaisia odotuksia me sille asetetaan esimerkiksi koulutuksessa ja sitten tietysti ihanteellisesti myös siellä vaikka lastensuojelun käytännössä. Eli sosiaalityöntekijän tulisi omata hyvät vuorovaikutustaidot, tuntea ja osata soveltaa lakia, tuntea erilaisia eri alojen teorioita, osata soveltaa niitä. Luonnollisesti hänen tulee tuntea hyvin palvelujärjestelmä, sen taustavaikuttimet ja historia, omata hyvät tutkimukselliset valmiudet niin, että pystyy lukemaan, mutta tarvittaessa myös itse tekemään tutkimusta. Tuntea yhteiskunnallisia rakenteita ja kehityskulkuja, olla eräänlainen aikalaisdiagnoosin ammattilainen. Kyetä yhdistämään tässä sekä globaali että paikallinen näkökulma. Tuntea ja osata toimia erilaisissa ihmiselämän tilanteissa, joita on aika loputon määrä. Omata erilaisia työmenetelmiä tähän ja sitten kaiken päälle omata erinomaiset valmiudet reflektiivisyyteen selvitäkseen kaikesta tästä ja pystyäkseen yhdistämään nämä erilaiset vaatimukset hyvin integroituneeksi kokonaisuudeksi. Ja paljon jäi varmaan puuttumaan. Et kun esimerkiksi niitä sosiaalityön aineopintoja opetan, niin se paketti on niin kuin tässä. Tässä nämä on kaikki samalla koolla, niin kuin samankokoisia, mutta mun mielestä Suomessa on omat tietynlaiset painotuksensa näissä ja tietyt painottuu enemmän, tietyt vähemmän ja se on yksi, mitä tässä tänään vähän puhun sitten, että onko ne painotukset, pitäisikö niitä pohtia ja onko ne niin kuin lukkoon lyötyjä ja aina hyviä. Ja sitten se iso kysymys on tietysti se, että onko tämä liikaa vaadittu ja se vielä isompi kysymys, että miten tämä oikeasti yhdistetään siellä asiakastyön käytännössä sellaiseksi niin kuin että se näkyy siinä käytännön työssä, jos tämä on se ajatus siitä, että mitä tarvitaan. Puhun nyt aika paljon tiedosta. Tiedosta ja tietoon liittyvistä asioista, mutta kun otsikko on tuo, mikä se on, niin on pakko ottaa eräs asia esille, kun niistä haasteista puhutaan, joka niin kuin liittyy kaikkeen tähän liittyvään. Eli kun sosiaalityöntekijät on tuonut esille ajatuksiaan työstään erilaisissa tutkimuksissa ja selvityksissä, niin siellä tulee hyvin usein esille se, että he kokee, että he ei pysty välttämättä tekemään sitä työtä niin hyvin kuin kokisivat, että heidän pitäisi tehdä sellaisia asioita, mitä heidän tulisi tehdä. Uusimpana tämä Maija Mänttäri Van der Kuipin laajalla aineistolla tuolla tehty tutkimus tästä asiasta. Ja jos puhutaan lastensuojelusta, niin siinä ehkä semmoinen, mikä tulee aika usein esille erityisenä teemana, on lasten kohtaaminen yhtenä tämmöisenä keskeisenä asiana, eli ajatus se, että tiedetään, kuinka tärkeää se on, mutta se vaatii aikaa ja muita resursseja, ja niitä ei välttämättä koeta olevan niin paljon. Et esimerkiksi omassa väitöskirjassani, kun tutkin lapsi- ja nuorisososiaalityön erikoistumiskoulutuksessa olleita opiskelijoita,
se oli, oltiin siellä 2000-luvun alkuvaiheessa, niin siinä koulutusryhmässä oikeastaan keskeisimmäksi ammatillisen kehittymisen teemaksi sen koulutuksen aikana nousi tämä lasten osallistumisen teema, ei tietenkään vaan siihen koulutukseen liittyen, vaan se sattui nyt olemaan aika, jolloin siitä muutenkin puhuttiin, sitä kehitettiin, sitä tutkittiin, ja siinä tämä nousi hyvin keskeiseksi teemaksi. Mutta samalla nousi myös esille se, että no niin, nyt tiedetään, että pitäisi kohdata lapsia paljon, tavata kaikki tämä, mutta kuinka se sitten on mahdollista käytännössä tehdä niin hyvin, kun tietäisi, että se olisi tarpeen tehdä. Eli tavallaan tieto lisää tuskaa. Tieto voi myös esimerkiksi saada luopumaan jostain turhista tekemisistä, mutta väitän, että aika usein kun tiedetään ja herkistytään erilaisille asioille ja ilmiöille, tarkastellaan niiden etiikkaa, saadaan niistä lisää tietoa, se varmaan aika usein tarkoittaa uusia vaatimuksia, ottaa erilaisia asioita huomioon, toimia tietyllä tavalla, ja se vaatii aikaa. Eli silloin puhutaan myös näistä resursseista. Ja jos vielä vähän tuohon omaan väitöskirjaan palaa, niin siinä tuli esille sellainen ilmiö, että hyvin monet näistä opiskelijoista, jotka oli siis sosiaalityön ammattilaisia, lastensuojelun ammattilaisia, niin sen koulutuksen aikana tai sen jälkeen heidän työtehtävänsä siirtyy yhä enemmän poispäin asiakastyöstä tai sen välittömästä läheisyydestä muunlaisiin tehtäviin. Ja tämä sama ilmiö on tullut, niin kuin oli esillä ihan merkittävä, suhteellisen merkittävissä määrin myös, kun tästä erikoistumiskoulutuksesta on tehty laajempi Johanna Hietamäen ja Heli Kantolan arviointitutkimus. Ja tavallaan tämä asettaa sitten sen kysymyksen, että kuinka lastensuojelun organisaatiot tukee tietoa, tiedollista kehittymistä työntekijöillä ja antaa siihen mahdollisuuksia. Mutta sitten toisaalta myös se ajatus, että erilaisissa täydennyskoulutuksissa ja muissa tämmöisissä, missä tuetaan työntekijöiden tiedollista kehittymistä, niin jotenkin pitäisi olla ehkä aika tietoinen siitä, ettei se itsessään se toiminta ole sellaista, että se luo sellaisen ajatuksen, että jos nyt alat oikein tiedollisesti tarkaksi ammattilaiseksi, niin itse asiassa sun pitääkin olla kokopäiväinen kehittäjä tai tutkija. Eli olisi tärkeää siitä tiedosta ikään kuin tuoda esille sitä, että vaikkapa lastensuojelun sosiaalityöntekijän työ on itsessään aika vaativa akateeminen ammatti, ja siinä tarvitaan sitä, eikä vaan siellä liepeillä olevilla ihmisillä. Et esimerkiksi tämä tämmöisen tutkijan roolin, kuinka paljon sitä painotetaan, sitä omakohtaisen tutkimuksen itse tutkimuksen tekemistä, ja millä tavalla jotain muuta tämmöistä tutkimuksen hyödyntämistä, tietosta hyödyntämistä, niin siihen pitäisi minusta kiinnittää huomioon ja sitten miettiä sitä asiaa myös. Olen tässä sanonut aika monta kertaa jo sanan tieto, mutta niin kuin nykyisin varsinkin tiedetään, niin tietenkään tietoakaan ei ajatella, että se olisi jotain yhtä ja samaa nykyisin, vaan nämä erilaiset sosiaalityön kirjat on täynnä pikkusen erilaisia, mutta sitten pohjimmiltaan aika samanlaisia eri tiedonlajien luokitteluja. Otin tämän, koska tämä on nyt tuttu monille nuoremmille sosiaalityöntekijöille tai sosiaalityön opiskelijoille, koska tätä on lainattu myös pitkän pääsykoekirjana olleessa olennainen sosiaalityössä kirjassa. Eli viittaa, tässäkin on itse asiassa nyt tämä tulee esille, tämä teorioiden, teoreettisen tiedon ja tämmöisen empiiriseen tutkimukseen perustuvan tiedon erottelu tuossa ihan ensin. Sitten tämä tämmöinen laki, byrokratiaan liittyvä tieto, persoonallinen tieto, joka kumpuaa ihmisen persoonasta kaikesta, mitä olen, ja sitten tämmöinen käytännön viisaus, eli sen käytännön työskentelyn toiminnan kautta saatu tieto. Ja aika usein, jos lukee kansainvälisiä, missä on tarkasteltu ehkä empiirisestikin, vaikka muun muassa sosiaalityöntekijöitä ja heidän tietoaan, mitä tietoa he käyttää, pitää tärkeänä, niin käytännössä aika usein siinä korostetaan sitä, että paljon tämä tämän tyyppinen, niin kuin näillä käsitteillä, persoonallinen tieto ja käytännön viisaus
viisaus korostuu käytännössä sosiaalityöntekijöiden työssä. Tässä on tietysti myös maittaisia eroja ja kaikkea tällaista, mutta ehkä se perussanoma kuitenkin on aika usein se. Ja todennäköisesti veikkaisin, että tilanne on suhteellisen samankaltainen, vaikka kaikenlaista kehityskulkuja ja tällaisia on tapahtunut myös Suomessa. Itse olin 2000-luvun alussa tehtiin mukana sellaisessa konstikassosiaalityökyselytutkimuksessa, jossa kysyttiin aika isolta joukolta sosiaalityöntekijöitä, että minkälaisen näistä tietoon liittyvistä asioista. Ja siinä tuli esille, että suomalaiset sosiaalityöntekijät silloin aika positiivisesti suhtautui sinänsä tutkimustietoon tällaisella yleisellä tasolla, mutta sitten he ei ollut kauhean innokkaita esimerkiksi nimeämään pyydettäessä siinä kyselykaavakkeessa jotain tiettyä tutkimusta, joka olisi ollut erityisen hyödyllinen heille, he olisivat kokeneet omassa työssään. Ja tämä tämmöinen työntekijöiden keskinäiset verkostot, keskustelut näyttäytyy hyvin olennaisena työn tiedon saamisen muotona. Ja tästä voi, tämä ei sinänsä tietenkään ole mikään paha ja esimerkiksi siinä erikoistumiskoulutuksen, kun näiden opiskelijoiden kokemuksia ajattelin, niin siinä korostui hyvin vahvasti sellaisena kaiken sen tiedollisen kehittymisen kannalta semmoinen pääsy reflektoimaan muiden ammattilaisten kanssa niitä asioita, joita on ehkä yksin vaan mietiskellyt, ja tämä on kaikki kauhean tärkeää. Mutta sitten kuitenkin ehkä haastasin myös kysymään sitä, että onko mahdollisesti lastensuojelussa ja sosiaalityössä yleisemminkin ehkä vallalla myös edelleen jossain määrin semmoinen kulttuuri, missä voisi olla esimerkiksi jonkun tuoreen nuoremman työntekijän vähän vaikea haastaa jotakin pitkään kokemukseen perustuvaa ajatusta jollain tutkimustiedolla. Että se ei ehkä ihan, sitä ei pidetä ehkä ihan soveliana tai semmoisena, niin kuin, että se otettaisiin välttämättä kauhean vakavasti. Näen, että ehkä meillä on jonkunlainen semmoinen ikään kuin tarinavaranto siitä sosiaalityön koulutuksen akatemisoitumisvaiheesta 1980-luvulla, ja siitä, tämä kertomus siitä, kuinka sosiaalityö kohtasi silloin hyvin käytännön tiedolle kriittisen akateemisen ympäristön ja hyvin vahvasti tähän sosiaalityön kontrollifunktiota kritisoivan ympäristön. Ja nyt kun sitä on lähdetty haastamaan, niin ehkä on itselle tullut vähän semmoinen tunne, että sitten se on johtanut siihen, että myös itse henkilökohtaisesti koen, että on hyvin, pitää olla hyvin varovainen siinä, että ei ikään kuin osoita semmoista akateemista ylemmyyttä tai esimerkiksi sano suoraan, että tutkimustieto olisi jotenkin parempaa kuin kokemustieto. Mutta sitten tätäkin pitäisi niin kuin kyseenalaistaa, että onko tämä aina ihan hyvä asia vai ei. Että mikä se semmoisen tutkimustiedon paikka ja rooli on. Mutta sittenhän tietysti liittyy myös se, että myöskään se tutkimustieto ei ole mikään yksi ja sama, vaan aika vahvasti ehkä on myös tämmöinen jonkunlainen prosessi muun muassa siihen tämmöisen tutkimustiedon ja kokemuksellisen tiedon välisten rajojen liudentuminen, ja on monenlaista tutkimustietoa. Ja esimerkiksi oma sosiaalityöntekijäkoulutus, joka alkoi 90-luvun lopulla, oli perustu hyvin vahvasti, jonka kävin, niin postmoderniin ajatteluun, tällaiseen kokemuksellisiin, yksilöllisten kokemusten merkitykseen, kvalitatiiviseen tutkimukseen, joka liittyy muun muassa juuri kokemusten selville saamiseen, sosiaaliseen konstruktionismiin, kuinka vuorovaikutuksessa luodaan todellisuutta, erilaiseen valtakriittiseen ajatteluun, postmoderniin epävarmuuteen ja luottamukseen työntekijän reflektiivisiin kykyihin. Ja itse en välttämättä henkilökohtaisesti kokenut, että se oli kauhean hyvä lähtökohta niin kuin asiakastyöhön, koska se enemmän riisuu kuin antaa tavallaan konkreettisia välineitä. Ja mitä sitten ehkä olisikin hyvä olla lisää?
ylipäänsä ehkä mun mielestä sellaista monipuolisuutta ja sen miettimistä, että mikä tämä tutkimuksen ja käytännön työn välinen suhde on esimerkiksi lastensuojelussa ja mitä tämä olemassa oleva tutkimus antaa ja mitä se ei ehkä anna. Että itse koen, että sosiaalityön tutkimus Suomessa ehkä aika paljon tarjoaa näkökulmia ja sellaista reflektion materiaalia, jonka ääreen pysähtyä ja on aina mielenkiintoista lukea, mitä esimerkiksi sosiaalityöntekijäkollegat ajattelee erilaisista asioista, joita itsekin on pyöritellyt, joita on itse kohdannut. Ja tietysti on tärkeää saada tietoa erilaisissa elämäntilanteissa olevien kokemuksista, mitä he ajattelee ja näistä asioista ja niin edelleen. Mutta samalla monet tutkimukset on mun mielestä ehkä myös semmoisia, että niiden tuloksia voi olla aika vaikea tiivistää, jos ne pitäisi laittaa A4:lle, että mitkä on tämän tulokset saati, että miten tämä vaikuttaa nyt sinun, miten tämän olisi hyvä vaikuttaa sinun työhösi käytännössä, jos ylipäänsä ajatellaan, että tällaista tutkimus tämmöistä niin kuin näin kovaa hyötynäkökulmaa, että onko se nyt niin kuin tarpeellistakaan, mutta tämmöinen on vaikea tiivistää tutkimustuloksi, vaan ne on enemmän usein mun mielestä sellaista näkökulman tarjoajaa, jota pitää lukea aika paljon ja pohdiskellen, ei sillä tavalla tiivistäen. Ja sitten yksi kysymys on se, että tarvittaisiinko ehkä enemmän ja lisää jotain muutakin. Ja tässä edellisessä esityksessä tuli hyvin esille se, miten tärkeää on saada kokemustietoa erilaisissa ihan sieltä ihmisiltä, jotka on kokenut omakohtaisesti asioita. Mutta tästä huolimatta ehkä sitten myös ajattelisin, että on uskallettava pohtia myös sen kokemustiedon roolia. Ja että mitä se itse asiassa on ja mitä se tarkoittaa, että meillä on semmoista tietoa. Eli tavallaan jos korostetaan hyvin vahvasti yksilöllisyyttä, elämän yksilöllisyyttä, niin mitä sitten, mikä yksilöllisen kokemuksen merkitys on sitten sen työn tavallaan kehittämisessä siitä näkökulmasta, jos ajatellaan sitten, että siellä kohdataan taas uusia yksilöitä ja muun muassa, että tavallaan mitä se tarkoittaa se kokemustieto sitten sen työn kehittämisen kannalta ja sen niin kuin yleistettävyyden kannalta. Ja tämä on ehkä erityisen mun mielestä olennainen kysymys silloin, jos kehitetään jotakin semmoista, mihin liittyy jotenkin ehkä aika selviä kysymyksen asetteluja, teemmekö näin vai noin, ja mahdollisesti jotain aika konfliktiherkkiäkin asioita, että mistä ihmisillä voi todella vahvasti erota ajatukset, kuinka toimia, kuinka pitäisi tehdä. Ja myöskään tietenkään sellaiset ihmisen tiedon käsittelyyn liittyvät asiat, mitä muistetaan, miten halutaan muistaa, mitä korostetaan, mitä ei, näitähän niin ei saisi olla tabu. Samoin tähän ehkä osittain kytkeytyen ja osittain muutenkin tämä sosiaalityön tutkimuksesta, jos puhutaan, niin se on ollut hyvin vahvasti Suomessa laadullista, kvalitatiivista tutkimusta. Ja tämä ehkä myös on sellainen asia, mitä olisi tarpeen pohtia, että mitä ehkä tämmöinen määrällisempi tutkimus enemmän voisi myös antaa. Et ajattelin tätä ihan konkreettisesti vaikkapa tämän tilanteen näkökulmasta, että luulen, että tämän tilaisuuden esimerkiksi järjestäjät on kiinnostuneita ehkä enemmän siitä, jos kaikki tässä yleisössä yhtä lukuun ottamatta on esimerkiksi sitä mieltä, että tämä, mitä puhun täällä, on ihan turhaa, vaikka se yksi pystyisi perustelemaan sen hyvin pitkästi ja huolellisesti, mitä hän on tästä saanut. Eli tavallaan kyllä määrälläkin varmaan on väliä erilaisissa
erilaisia asioita ja miten niitä toteutetaan ja mikä meni hyvin mietittäessä. No sitten tietysti ihan oma kysymyksensä ja tutkimuksen asettelu olisi se, että mitä esimerkiksi näillä päivillä on ollut pidemmänlaisia vaikutuksia ja miten sitä tarkasteltaisiin. Ja tässä edellisessä esityksessä tuli tosi hyvin ja systemaattisesti erilaisten tietojen tarvetta, eri tieteenaloilta tulevien tiedon tarvetta lastensuojelun kannalta. Ja tähän liittyen itse ajattelin, mitä ehkä myös tarvittaisiin lisää sosiaalityön näkökulmasta ja sosiaalityön opetuksen ja tutkimuksen ja sen, minkälaisen koulutuksen esimerkiksi sosiaalityöntekijät saa lastensuojeluun, niin tämmöisen yhteiskuntatieteiden roolin ja rajojen pohtimista. Et hyvin vahvasti Suomessa korostetaan, että sosiaalityö on yhteiskuntatieteellinen ammatti. Mutta sit mielestäni pitäisi vakavasti kysyä sitä, että mitä tämä tarkoittaa siellä asiakastyön käytännössä. Et millä tavalla yhteiskuntatieteellistä tietoa, niitä teorioita ja muuta oikeasti siellä asiakastyön käytännössä hyödynnetään. Ainakaan itselle ei tule kauhean paljon mieleen niin radikaalia, että olisi esimerkiksi kehitetty jotain työmenetelmiä, jotka hyvin vahvasti nojaisi johonkin selkeästi yhteiskuntatieteelliseen teoriaan. Et voidaan tietysti ajatella, että monet sellaiset toiminnat, vaikka erilaisen tuen, harrastustuen ja muun tarjoaminen, niin voidaan sanoa, että se esimerkiksi vahvistaa ihmisten asemia budjoilaisittain erilaisilla kilpailukentillä ja antaa semmoisia valmiuksia ja näin, mutta tämän voisi sanoa paljon yksinkertaisemminkin ja se semmoisen yhteiskuntateorian hyvin nyanssoitu taso on aika kaukana siitä, miten tämän voisi ilmaista niin kuin siellä ihan käytännön näkökulmasta paljon yksinkertaisemminkin. Eli tavallaan mikä tämän kaiken yhteiskuntateorian rooli on ihan käytännössä muuten kuin sellaisten näkökulmien, jälleen sellaisten näkökulmien, laveiden näkökulmien tarjoamisen näkökulmasta. Ja paljon yhteiskuntateoretisointi on aika vahvasti valtateoreettista ja kriittistä valtaa kohtaan, joka on hyvin tärkeä aihe tietysti niin kuin lastensuojelunkin kannalta. Siinä on hyvin isoja valtakysymyksiä ja on tärkeää, että tiedostetaan niitä ja sitä, miten vaikeissa valtasuhteiden verkostoissa siellä ollaan. Mutta sitten tämä on ehkä myös tietoa, joka enemmän johtaa siihen, että ole varovainen toimissasi ja älä toimi tyyppistä, että tavallaan sit se, että mitä sitten, kun on kuitenkin toimittava jollakin tavalla, niin saadaanko siihen riittävästi välineitä. Tähän tällaisesta konkreettisuudesta on ehkä kiva mainita, että tein itse jokin aika sitten sellaista artikkelia, jossa kokosin näitä kansainvälistä keskustelua politiikkaan liittyvien asioiden opettamisesta sosiaalityön koulutuksessa. Ja siinä tuli esille se, että hyvin paljon mun mielestä konkreettisemmin näissä kansainvälisissä keskusteluissa on pohdittu sitä, että mitä se yhteiskunnallinen vaikuttaminen, poliittisuus ihan siellä niin kuin konkreettisina tekoina tarkoittaa ja miten niitä opetetaan esimerkiksi sosiaalityön opiskelijoille ihan konkreettisena toimintana. Ja sitten tämän tavallaan vastapuolina semmoinen, mitä mahdollisesti olisi myös hyvä olla lisää, tämmöinen avoimuus eri tieteenalojen tiedolle. Et sosiaalityössä ja lastensuojelussakin on vahva kokonaisvaltaisuuden ihanne. Et ymmärretään ihmiselämän sekä sitä makroa ja mikroa ja välitasoa, yhteisöllistä tasoa ja näin. Ja esimerkiksi lastensuojelussa kohdataan sellaisia ilmiöitä, jotka ei tyhjene vaan niin kuin yhteiskunnallisten rakenteiden seuraukseksi tai ilmiöiksi, niin kuin edellisessäkin esityksessä tuli vahvasti ilmi. Mutta samalla ehkä olen kokenut, että sosiaalityön omat painotukset Suomessa, tämä on hyvin
niin kuin maakohtaista ja ehkä myös tota, oma näkökulma on helsinkiläinen näkökulma. Et tiedän, että tässä saattaa olla myös eroja yliopistojen välilläkin. Niin on myös ehkä aika vahvoja, ja ne on aika vahvan yhteiskuntatieteellisiä ja vahvan tällaisia, niin kuin äsken sanoin, riisuvia, ja ne ehkä helposti johtaa syrjäyttämään näitä muita näkökulmia, joiden tarpeellisuus tuossa äskenkin edellisessä esityksessä tuli esille. Ja tämä on iso kysymys muun muassa moniammatillisen työskentelyn näkökulmasta. En ajattele, että kaikkea pitäisi silleen kritiikittömästi välttämättä hyväksyä tai antaa periksi, mutta toisaalta ehkä semmoista tutustumisen kautta kritisoimista ehkä enemmän. Esimerkiksi omassa sosiaalityön tekijän koulutuksessa kiintymyssuhdeteoria oli semmoinen teema, joka tuli lähinnä kuitatuksi sillä, että 50-luvulla oli joku tyyppi, joka kehitti jotain semmoista, joka yksilöllistää ongelmat ja arvostelee ja kritisoi vanhempia, erityisesti äitejä. Ja tämä ei ole ehkä kauhean vahva pohja sitten, kun lähdetään jotenkin esimerkiksi muiden ammattikuntien kanssa keskustelemaan näistä asioista. Ja sitten tietysti esimerkiksi siinä on teoriaperinne, joka menee hyvin vahvasti sinne niin kuin lastensuojelussa kohdattaviin ilmiöihin, niin siihen ehkä pitäisi jollakin tapaa sen roolia tavallaan pohtia ehkä jollakin vähän vahvemmalla tavalla. En sano, että tämä aina on tällä tavalla tai tavallaan lähestymistapa, mutta itse omalla kohdalla koulutuksessa tämä ei ollut mikään kärjistys, vaan noin se nyt lähinnä meni. Ja sitten taas esimerkiksi siinä omassa väitöskirjassa, jossa sosiaalityöntekijät pohti omia teorioitaan ja tietoaan, niin siinä joillekin sosiaalityöntekijöille hyvin vahvasti esimerkiksi nämä kiintymyssuhdeteoria-asiat ja varhaisen vuorovaikutuksen asiat oli hyvin tärkeää. Ne oli tuottanut niin kuin hyvin vahvoja oivalluksia, ajatuksia siitä, että mihin työssä pitäisi kiinnittää huomiota ja toisaalta myös, mikä siinä menee vikaan niin kuin tämän tämmöisten vuorovaikutussuhteiden näkökulmasta ja miten järjestelmä esimerkiksi sitä tuo. Ja tämä oli tietysti silleen tutkijana vähän hämmästyttävää, koska oli niin vahvasti omaksunut sen toisen diskurssin, joka on hyvin tämmöinen kriittinen diskurssi esimerkiksi tälle. Ja opetan siellä avoimessa lastensuojelun perusteet opintojaksoa myös, ja se laajeni joitakin vuosia sitten niin, että siihen tuli tämmöinen kirja kuin Lapsen kaltoinkohtelu, joka on Duodeckimin julkaisema kirja, siis paljon vahvemmin lääketieteellispohjainen kirja kuin mihin on sosiaalityössä paljonkaan totuttu. Ja olen huomannut, että se esimerkiksi opiskelijoiden keskuudessa herättää hyvin vahvoja niin kuin mielipiteitä puolesta ja suuntaan ja toiseen. Eli siellä käsitellään erilaisia lapsen kaltoinkohtelun muotoja, niiden yleisyyttä, riskitekijöitä, seurauksia ja interventioita, paljon tämmöistä kvantitatiivisten aineistojen kannalta ja niin edelleen. Ja osa kokee, että tämä tarjoaa hyvin tärkeää näkökulmaa siihen omaan työhön ja ymmärrystä siitä, miten syviä vaikutuksia ihan aivojen tasolla ja muuten kaltoinkohtelulla voi olla aivoihin, kognitiivisiin kykyihin, mielenterveyteen ja niin edelleen. Ja oppii kiinnittää huomiota esimerkiksi siihen, minkälaiset vanhempien tilanteet on ehkä erityisen riskialttiita tällaiselle. Ja miten oppii ehkä ymmärtämään paremmin esimerkiksi lapsen ja nuoren toimintaa. Ja miten syvällä ne syyt on, miksi lapsi tai nuori toimii tietyllä tavalla. Mutta samalla tämä tämmöinen riskitieto voi näyttäytyä myös hyvin tämmöisenä objektivoivana, ja sitten pelätään sitä deterministisyyttä, mikä siihen liittyy, ja että se on jotenkin ristiriidassa semmoisen suoraviivaisemman tulevaisuususkoisuuden voimavarakeskeisyyden kanssa. Tämä on helppo tavallaan tämä kritiikki sanoa näin, mutta sitten jos ne asiat kääntäisi tavallaan päälaelleen ja sanoisi esimerkiksi, että lapsen kaltoinkohtelulla ei ole mitään pitkäkestoisia vaikutuksia, ei ole minkäänlaisia tekijöitä, joka tiedettäisiin millään tapaa
esimerkiksi perheen tilanteessa, vanhempien tilanteessa lisäävän sitä riskiä, että näin voisi tapahtua, jolloin ei voida myöskään minkäänlaisia niin kuin ehkäiseviä toimenpiteitä kohdistaa oikein mihinkään, koska maailma nyt vaan on aivan kontingentti ja mitä tapahtuu, milloin tapahtuu. Niin tavallaan tämä tuo myös esille ehkä sen ongelman, tämän tällaisen niin kuin suoraviivaisen tämän kaltaisen tiedon kieltämisen ongelmat ja ehkä siihen liittyvät eettiset ongelmat myös. Ja tässä on ehkä monella tapaa ehkä tullutkin jo esille tämä, että tämä tämmöinen työmenetelmien rooli, että mitä esimerkiksi viittauksena siihen yhteiskuntatieteen rooliin, joka tavallaan on sosiaalityöntekijöillä esimerkiksi semmoisena ihanteena, joka heille on opetettu, mitä pitäisi korostaa, mutta että mitä se tarkoittaa käytännön työssä, niin tavallaan yksi tähän liittyvä asia on tämä työmenetelmistä keskustelemisen, ja jos haluaa sitä interventiosanaa käyttää, niin jotenkin, että viedään, koska ne on se, millä se viedään niin kuin ihan sinne käytäntöön erilaiset asiat. Ja tämä tietysti tutkimukseen myös liittyy ja kytkeytyy sitten tähän kysymykseen työmenetelmien näyttöperustaisuudesta ja miten esimerkiksi näitä työmenetelmiä pitäisi tutkia, joka on sitten ihan oma kysymyksensä, jota voi taas sitäkin monesta näkökulmasta tarkastella. Sitten ehkä semmoinen näkökulma vielä, että asiakastyössä kohdataan vahvasti ilmiöitä, eli esimerkiksi erilaisia mielenterveydellisiä ilmiöitä, päihteisiin liittyviä ja niin edelleen kysymyksiä. Mutta perinteisesti esimerkiksi sosiaalityön koulutuksessa nämä ei ole ollut ehkä kauhean vahvoja. Ja aika usein on kuullut sellaisen näkökulman, että akateemisessa ammatissa olennaisia tällaisessa nykyajan muuttuvassa yhteiskunnassa on enemmän ne sellaiset metataidot, reflektiivisyyden kyky, analyyttisyyden kyky, kun tavallaan semmoinen ehkä ammattikoulumaiseksi tulkittu tiettyihin ilmiöihin koskevan tiedon hankkiminen. Ja tämä on ehkä aika iso ongelma, että tavallaan enemmän tarvittaisiin ehkä sekä tutkimuksessa että muun muassa koulutuksessa semmoista, että uskalletaan ihan oikeasti ottaa niitä, kiinnostua yhä vahvemmin niistä ilmiöistä ja niitä koskevasta tiedosta, mitä esimerkiksi lastensuojeluun liittyy. Tähän kaikkeen liittyen enemmän kirjallisuuskatsauksia, tietoa on olemassa jo ihan kauhean paljon, että enemmän haaste on se varsinkin käytännön asiakastyön näkökulmasta, jossa aikaa on hyvin vähän, se, että sitä tietoa olisi systemaattisesti kartoitettu ja laitettu sellaiseen muotoon, että se on helpommin tutustuttavissa, kuin että lähtisi itse etsimään jotain kansainvälisiä tietohakuja tekemään. Ja sitten yksi näkökulma vielä, että sosiaalityön piirissä on keskusteltu niin kuin akateemisesti ainakin niin hyvin paljon tiedosta, siis teoreettisesti tiedosta, mitä se on, minkälaista tietoa pitäisi olla ja kokemuksellisuuden tulemisesta ja näyttöperustaisuuden vaaroista ja kaikesta tästä niin kuin teoreettisella tasolla. Tiedon luonnetta on pohdittu todella paljon Suomessa. Ja sitä oli tämäkin esitys, mutta sanon ehkä, että mahdollisesti tarvittaisiin ehkä jossain määrin vähemmänkin tietoon kohdistuvaa pohdintaa ja enemmän ehkä juuri niihin ilmiöihin menevää ihan oikeaa tarkastelua. Ja nyt hyppäsin muuten yhden pois tuossa, eli tähän liittyen tavallaan semmoinen näkökulma, että on ehkä jossain määrin turhauttavaakin keskustella tavallaan tällaisella yleisellä tasolla siitä, että mikä tieto on hyvää ja että on tällaisia hirvittävän erilaisia tietoja, on sitä pahaa, kovaa tietoa ja hyvää, pehmeää tietoa ja kaikkea tästä. Että ehkä jossain määrin mielekkäämpää olisi se, että otetaan se joku ilmiö tai asia ja kerätään nyt kerralla niin kuin mahdollisimman paljon kaikenlaista tietoa siihen liittyen. Ja katsotaan sitten, että onko ne kuinka ristiriidassa ja kuinka samankaltaisia ne tiedot on. Ja silloin se ikään kuin konkretisoituu vahvemmin joskus konkreettiseksi, ehkä asiakastyötäkin hyödyttäväksi. Mutta kiitän kärsivällisyydestä taas tällaisen yleisteoreettisen
näkökulmien vyöryn kuuntelemisesta.